Moi, Sopea RTTP, tavoin Prototype. Tämän videon aiheena tulee olemaan pidempiä videoita. Tämä video tulee nyt kertomaan teille aika lailla sen, että mitä ensi kuun aikana tulee tapahtumaan mun kanavalla. Ja se, mihin se tulee siis liittymään ihan videon niin kuin nimen mukaan, niin on se, että alkaa tulemaan pidempiä videoita. Tämä kuukausi tulee olemaan semmonen testi nyt, missä mä haluan kokeilla, että mitenkä YouTube oikeasti, niin kuin, että tapahtuuko mun kanavalla mitään uutta, jos mä alan tekemään sitä, mitä YouTube oikeasti haluaa. Ja todennäköisesti puolet teistä justiin, niin kuin puolella meni teistä ohi ihan kokonaan, että pitääköhän vittua mä justiin nyt niin kuin menisin tarkoittaa. Mutta älkää huoliko, mä tuun tämän videon aikana kertomaan teille ehkä jonkun verran aika paljon sellaista juttua, mitä te ette välttämättä kaikki tiedä YouTubessa, mitä siellä tapahtuu tällä hetkellä. Tää oikeastaan tapahtunut jo jonkun aikaa, mutta mä en oo vaan välittänyt vittuakaan, mutta nyt mä ajattelen, että mä haluan kokeilla testimielessä tätä. Me lähdetään siis suoraan videon aiheeseen ja me lähdetään suoraan puhumaan nytten YouTuben muutoksesta, mitä on oikeastaan ollut tässä viimeisen pari kuukautta aika lailla päällä. Ja se mitä YouTubessa on tapahtunut, niin on se, että nykyään YouTube on alkanut suostelemaan vaan jostain syystä videoita, jotka on yli 10 minuuttia pitkiä. Lähdetään tässä vaiheessa nyt oikeastaan taaksepäin ajassa jonkun verran sen takia, koska mua vaan vituttaa, että kuinka tämmönen muutos on tapahtunut YouTubessa, mutta kuitenkin ihmiset, jotka on ollut kauan YouTuben ympärillä ja ootte omistanut omia kanaviaan tai jotain vastaavaa, niin tiedätte, että jos mennään joku abattiarolla 2 vuotta taaksepäin, niin YouTubessa oli melkein kiellettyä tehdä yli 10 minuutin pituisia videoita. Jos sä teet yli 10 minuutin pituisia videoita, niin YouTube ei ainakaan suostellut niitä sen takia, koska YouTube laski, että se video on aivan liian pitkä. Ja sitten toinen asia, mikä siinä oli, niin oli se, että siinä taisi olla joku tämmönen niinku oma tilaajamäärä juttu piti olla, niinku joku tilausmäärä piti olla täynnä sun kanavalla, että sä sait vapauden tehdä yli 10 minuutin videoita. YouTubessa oli ennen semmonen käytäntö meinaa, mistä YouTube laittoi mullekin aikanaan niinku tällaista e-mailia, kun mä tein joskus oman kanavan niinku kanssa, joku kanavan mikä oli tämä, niin mulle tuli kuitenkin niinku sieltä YouTubella ehdotuksia periaatteessa sille, että miten sä voit kasvattaa sun kanavaa ja mikä on tärkeää muistaa YouTubessa. Ja mä muistan vieläkin, kuinka mä luin siellä sen niinku kohan, että YouTube niinku itse oli sanonut, että niinku on tärkeää pitää sinänsä video mahdollisimman lyhyenä sen takia, että niinku YouTube suosii niitä niinku sisällöntuottajia, jotka niinku saa tehtyä videon lyhyessä ajassa, joku 5 minuutin video, joka sisältää paljon asiaa ja joka saa paljon klikkauksia. Nykyään sitten nämä samat asiat alkaa menemään hiukan toisinpäin ja tää ei lupaa ikinä mitään hyvää, kun YouTube alkaa tekemään tällaisia muutoksia. YouTubessa on siis tehty nykyään semmonen muutos ilmeisesti, että joku YouTubessa päätti, että hei, tämähän on aivan perseestä, että ihmiset tekee vain lyhyitä videoita, koska niinku YouTube saa idea, että me voitais alkaa muuttamaan YouTubea pikkuhiljaa vähän enemmän semmoiseksi TV-malliseksi. Ja yhtäkkiä YouTube alkoi ilmeisesti miettimään sitä asiaa, että entä jos me aletaan keskittymään asiaan nimeltä watch time, eli toisin sanottuna katseluaika. Ja sit siitä ilmeisesti koko tämä saatana rumpa sitten lähti. Seuraava asia, mitä tapahtui, niin oli se, että YouTube päätti alkaa sanomaankin lähinnä ihmisille, tai ne oikeastaan ei ikinä kertonut mitään, mutta YouTube alkoi niinku automaattisesti suosimaan vaan niitä videoita, jotka on yli 10 minuuttia pitkiä. Tässä vaiheessa kokonaan lähti se niinku YouTuben vanha idea periaatteessa, mikä oli vielä pari vuotta sitten taaksepäin, niinku se juttu, että tehdään mahdollisimman lyhyitä videoita ja paljon katselukertaa ja kaikkea muuta vastaavaa, klikkauksia ja jotain, niin kaikki nämä jutut lenti kokonaan romukoppa. Ja seuraava asia, mitä tapahtui, niin oli se, että päätettiin, että videon pitää olla yli 10 minuuttia pitkä, siinä pitää olla clickbait-otsikko ja thumbnaili, ja siinä se sitten oikeastaan onkin. YouTube alkaa suostelemaan automaattisesti tätä paskaa vaan sen takia, koska YouTube on rikki. Tästä syystä siis johtuu aika lailla se, että jos te huomaatte, esimerkiksi monet suomalaisetkin tekee tätä, että niillä saattaa olla videon pituus 10 minuuttia 5 sekuntia, 10 minuuttia 1 sekunti, ja justiin se yli 10 minuutin marki, niin ennen ihmiset sanoi tästä, ennen kuin tästä watchtimeista jos puhuttiin oikeastaan yhtään sen enempää, että nämä kyseiset ihmiset on vain niinku periaatteessa rahahuoreja, koska se mitä tapahtuu, kun sä teet niinku YouTubeen yli 10 minuutin video, niin sä pystyt laittamaan sinne itse extra AD:n, tai sitten YouTube voi laittaa kanssa sen sun puolesta. Extra AD, mitä se tarkoittaa sitten aika lailla videossa, niin se tarkoittaa periaatteessa lisämainosta, ja jos ihmiset ei vielä tiedä, niin tiedätte ainakin kohta, että YouTube, että saa sillä tavalla näitä niinku rahaa periaatteessa YouTubesta, että kun niillä mainoksia ja ihmiset katsoo näitä mainoksia, niin periaatteessa mainostulot on se juttu, mistä ihmiset saa sitä rahaa. Tästä oli jossain vaiheessa hirveä sota niinku YouTubessa, ihmille tuli tosi paljon kommentteja siitä ja dislikeja, että sä ajattelet vaan rahaa, kun sä teet justi yli 10 minuutin videoita. Asia saattoi olla ehkä ennen näin, mutta nykypäivänä se ei enää oikein ole näin. YouTube on päättänyt meinaa alkaa nyt sitten seuraavana tekemään sen, että jos sä haluat pitää sun kanavasta niin sanotusti relevanttina, eli sä haluat niinku periaatteessa sitä normaalia liikehdintää sinne sun satanan kanavalle, niin sun pitää sitten tehdä se juttu, että sun vaan pitää tehdä yli 10 minuutin videoita, jotta YouTube suosii niitä sun videoita niin kuin se suosi ennen normaalisti, ennen kuin tuli tää watch time -systeemi. Ja silloin kun sulla pystyy olemaan videot alle 10 minuuttia pitkiä, niin nykyään YouTube melkein vaatii sitä, että ne on yli 10 minuuttia pitkiä. Mä tiedän, että mä toistan tosi paljon taas samaa 10 minuutin videosanaa tässä tällä hetkellä, mutta se on koko tän jutun avain. Ihmiset alkoi sitten jossain vaiheessa tajuamaan tää, että okei, tää watch time on ilmeisesti joku uusi juttu, mistä YouTube ei ikinä kertonut kellekään mitään, niin kuin YouTube ei kerro muutenkaan ikinä kellekään oikeastaan mistään yhtään mitään.
Mutta kuitenkin ihmiset sai selvittyä aika lailla sen, että jos sun video on vaan yli 10 minuuttia pitkä, niin se tarkoittaa sitä, että YouTube alkaa suosittelemaan normaalisti sitä sun videoa niin kuin kaikille muillekin ihmisille katsottavaksi. Ja se asia, mitä ihmiset alkoi seuraavana tekemään, niin oli se, että jos te menette nyt katsomaan ihmisten videoita, niin mä epäilen, että useimmat videot, mitä tuutte katsomaan, on yli 10 minuuttia pitkä. Tää periaatteessa alkaa ajamaan pikkuhiljaa tosi ahtaalle kaikki ne ihmiset, jotka tekee alle 10 minuutin videoita. Otetaan huomioon tässä se, että kun kaikki ihmiset tajuaa tämän fast-time-systeemi, että tehdään yli 10 minuutin videoita, niin ihmiset alkaa kans tekemään niitä. YouTube alkaa suosittelemaan automaattisesti niitä videoita, jotka on yli 10 minuuttia pitkiä. Ja siinä tapahtuu se efekti, että ensimmäinen asia, mitä tapahtuu jo, niin on se, että kun ihminen tekee alle 10 minuutin video, niin YouTube ei niinku huomioi sitä mitenkään, ja YouTube ei kans laita sitä ollenkaan sinne suosituslistalle, tai saattaa pistää, mutta erittäin harvassa tapauksessa oikeastaan. Ja se johtaa vaan lopulta siihen niinku periaatteessa, että se kaikki alle 10 minuutin kontentti alkaa hautautumaan pikkuhiljaa niiden ihmisten alle, jotka tekee niitä yli 10 minuutin videoita. Sanottuna siis tää on tämmöstä kunnon kisaa tällä hetkellä YouTubessa, että kuka tekee mahdollisimman pitkiä videoita, niin sitä YouTube suostelee eniten, koska YouTube haluaa siis nykyään, että ihmiset viettää mahdollisimman paljon aikaa niiden platformilla. Niin kuin mä aikaisemmin sanoin, niin YouTube koittaa ilmeisesti tällä tavalla niin kuin muuttaa TV:ksi. Ne haluaa vaan, että ihmisiä on mahdollisimman paljon katsomassa mahdollisimman kauan ihmisten videoita tällä platformilla. Sen takia, jotta mä en tiedä oikein, miten YouTubes loppupeleissä niin kuin hyötyy tästä. Mä en tiedä, onko sen takia, että ne niin kuin YouTube luottaa tällä hetkellä siihen, että jos ihmiset tekee yli 10 minuutin videoita, niin sitten kun ne voi laittaa se extra AD, niin sisällöntuottaja saa lisää rahaa, ja YouTubehan saa sinne kanssa samassa sitten siitä rahaa. Jos te siis tiennyt, niin yleensä kun on tällaiset AD-systeemit olemassa, eli toisinottuna mainostulosysteemit, niin YouTube ottaa aina siitä itselle omaa osansa. Mä en tiedä ihan tarkkaan sitä prosenttimäärää, että mitä YouTube siitä ottaa. Tämä on myös vähän semmonen kinkkinen kysymys, mitä ihmiset ei oikein tiedä, että mikä on nykyään niin kuin semmonen oikea upload-aikataulu niin kuin YouTuben kannalta, että mikä on niin kuin parasta sun kanavalle tällä hetkellä. Että onko se oikee, että sä lataat joka päivä yli 10 minuutin videoita sun kanavalle, vai se, että sä lataat kerran kuukaudessa, vai se, että sä lataat kerran viikossa, ja et kuinka niin kuin pitkä loppupeleissä se videon pitää olla, jotta siitä tulee suosittu niin kuin periaatteessa YouTuben niin kuin suosituksien mukaan. Mä en voi kuitenkaan itse lähteä yhtään sanomaan tähän asiaan oikein mitään sen takia, että mä en itse tiedä tästä ihan tasan tarkalleen mitään, ja mä voin sanoa sen verran, että ei kukaan mukaan oikeastaan kyllä tiedä hirveän paljon, koska täällä ei hirveän paljon ole sellaista YouTuben staffiporukkaa YouTubessa, jotka kertoo sitä, mitä tapahtuu, koska siis edelleen kukaan ei kerro yhtään mitään YouTubesta, mitä tapahtuu. Sanoit tästä samasta asiasta aikaisemminkin, että YouTube on vähän huono platformi siinä mielessä, että YouTube ei niinku ilmoita niille sisällöntuottajille, jos ne tekee jotain muutoksia esimerkiksi algoritmeihin, niin näille sisällöntuottajille, kelle se pitäisi kertoa nimenomaan, niille ei sanota mitään. Ja loppupeleissä kaikki joutuu arvailemaan ja kokeilemaan erilaisia keinoja, jotta ne löytäisi ehkä jonkun oikein keino, että mitä se YouTube loppupeleissä haluaa, mikä olisi vaan helpommin välttävissä sillä. Että niinku YouTube niinku julkaisi vaikka jonkun blogin tai jonkun vastaavan, missä ne kertoisi niinku ne muutokset ja minkä näköisiä videoita ja minkä pituisia videoita ja kuinka usein sun täytyy tehdä sellaisia niinku videoita, mitä YouTube haluaa. Ja me voitais välttää täällä niinku periaatteessa kaikki tää vitun sota YouTubessa, mut ei, kun me halutaan vittu, että sä lähdet itse selvittämään salapoliisitaidoa, että mitä me halutaan loppupeleissä. On vähän sama, kun sä koittais lähteä ostamaan jollekin ihmiselle niinku jotain joululahjaa kautta synttärilahjaa, ja se ei suostu kertomaan, mitä se haluaa, mutta se kuitenkin haluaa jotakin. Sä koitat uudella siltä ihan niinku vittu viimeiseen päivään asti sun elämässä, että mitä sä loppupeleissä haluat, se ei suostu kuitenkaan kertomaan sitä. Kunnes joku toinen tyyppi keksii sen jossain tuolla vitun, sanotaan Intiassa keksii, että mikä voisi olla se oikea tyyli, se löytää oikein ratkaisun kaikkeen. Ja lopulta me kaikki tiedetään sitten jossain vaiheessa, mikä se juttu on, kunnes YouTube päättää jälleen kerran, tai siis taas sun kaveri päättää muuttaa jälleen kerran sitä lahjaideansa. Ja sen jälkeen taas kaikki ihmiset on silleen, että mitä mä vittu ostan tälle henkilölle lahjaksi, kun se ei kerro mitään, mitä se loppupeleissä haluaa. Mä tiedän, että oli ehkä vähän outo vertaus, mutta kuitenkin tällä hetkellä siis tilanne on se, että periaatteessa niin kuin kaikki ihmiset niin YouTubessa koittaa tarjota YouTubelle jotakin. Jotakin, mitä ne ei itsekään tiedä, miten se voi vaikuttaa mihinkään. Ihmiset kokeilee erilaisia vaihtoehtoja. Ja kaikki koittaa löytää tällä hetkellä se oikea ratkaisu, että mikä on sille YouTubelle justiin sopivin. Toisinottuna näiden algoritmin muutoksien takia, mitä tässä viimeisen pari kuukautta oikeastaan mennyt siis YouTubessa, niin tää kaikki on siis johtanut siihen, että kaikki ihmiset tekee nykyään yli 10 minuutin videoita, vaan sen takia, jotta periaatteessa se videoehdotukset toimisi sen omalla kanavalla, niin kuin se toimii aina ennenkin ennen näitä muutoksia. Mä päästään nyt viimeisimpänä aika lailla sitten siihen asiaan, että mitä mä nyt lähden tällä koko mun testillä hakemaan. Se testi, mitä mä tuun nyt niin kuin tekemään tässä, niin on se, että mä teen koko tämän kuukauden yli 10 minuutin pituisia videoita. Että minkä takia mä haluan lähteä kans tähän mukaan tällaisessa testimielessä kuukauden ajan, niin on aika lailla sen takia, että mä haluan nähdä, että tapahtuuko mun kanavalla oikeasti mitään supersiistiä kautta hienoa, jos mä teen kuukauden ajan yli 10 minuutin pituisia videoita, vai pysyykö kaikki samaan? Koska se, että minkä takia mä haluan tehdä tämän testin, niin on se, että mä tiedän sitten tämän kuukauden jälkeen, että onko sillä väliä mun kanavalla loppupeleissä, että teenkö mä yli 10 minuutin pituisia videoita vai
teinkö mä alle. On toisin sanottuna tää YouTuben hieno helmi, kun YouTube ei kerro edelleenkään sinulle niin kuin sisällöntuottajalle yhtään mitään, että mitä sä teet, niin sun pitää alkaa tekemään tällaisia testejä, sun pitää itse määrittää se, mikä on sun kanavalle parasta. Tätä video alkaa aika lailla olemaan tässä. Jos teille jää jotain kysymyksiä nyt vielä tähän niin kuin koko videoon liittyen oikeastaan, niin laittakaa kommentteihin vaan kommentteja sen takia, koska mä ite niin kuin mä tiedän tässä vaiheessa se, että mä tulin todennäköisesti ehkä vähän niin kuin selventää vähän sekavasti, että mikä tää koko systeemi tässä loppupeleissä takana on. Mutta te tiedätte nyt kuitenkin, että yli 10 minuutin videoita on luvassa seuraavan koko kuukauden ajan, ja mä pyrin tekemään niitä ihan normaalisti silleen, että ne on cut-kommentaria ja kaikkea muuta vastaavaa, mutta ne videot on vaan pitempiä. Mutta tää video alkaa aika lailla olemaan tässä. Mä oon RTTP ja Tapa Prototype, ja nähdään seuraavassa videossa. Moi!